ovat iättömiä ja soveltuvat myös modernin ihmisen klassikkolukemistoon. Hienosti argumentoitu. Hyvä, Matleena. Jäikö kenellekään kysyttävää? Jutellaan kootusti tunnin lopussa. Menisikö Onni seuraavaksi? Mä voin olla seuraava. Sun aiheen teema sopii paremmin tunnin loppuun. Onni. Silloin vähän huono olla. Mitä sä sitten koulussa teet? Tartutat muut oppilaat ja opettajat. Mä oon kipeä. Onni, ole hyvä. Applikaatio. Muista artikulointi. Applikaatiot eli mobiilisovellukset ovat alusta Nyt asti... ei olla sirkuksessa, vaan äidinkielen tunnilla. Pelleily sikseen. Ovat alusta asti riippuen koodattu. Mitä tää nyt on? Onko sulla purkka suussa? Applikaatio. Onni! Ole! Hei kuule, telkkari päällä se tulee uutiset. Siis on Kaukosääri. Mitäs tää on? Tänään on. Näyttäis olevan suklaata. Joku Kaislan sukulainen oli mun mielestä tuonut noin Italiasta sen verran. Vetetylty pitkin sohvaa. Joo, ne on kummoisen. Heitä roski. Ei, Italian herkku on nyt roskiin laittaa. Kieltämättä. Rooma maistuu. No. Mikä tässä nyt on? Onko tässä nyt patterit loppu? Vastaanhan mä ne vaihdon.